Oh. No, kyllä se meni. File. No, isompi pommi on isompi räjäys. Owned. Aha. Pimmet. Wihii! Party! Ah, tuolla on lisää luurankoja. Antaa olla. Kaksi pommia. Tortsi. Siellä oli tortsia kanssa. Ah, ja siellä on yksi jumissa oleva tota zombella. Ja missä mun tortsit on? Tuolla. Mato. Mato. Antaa olla mato. Nää tuon. Bring it on, kuule, Ervelle. Whoopee cushion? Hmm? Whoopee cushion. Hui. Pierotyyny. Suomeksi. Marolta. Eli... Mitä, päästääks se vaan ääniä vai? May annoy others. On toi kuvaus. No, testaa. No, mä haluun tapetaan toi mato ensin. Kyllä se mato pärjää tässä. Tässä on varmaan aika paljon aukeita. Noni. Missä se on tuossa? Kuulet sanoi äänet? Kyllä valitettavasti. Ehkä tuo on se pointti siinä. Varmaankin. Heitin sulle pari pommia. Oh, joo, mainataan nää tästä pommilla, kuka näitä jaksaa tästä hakata. Fire in the hole! Ja toinen kiik kaupan päälle. Ai, siitä pääsee läpi. No sittenhän me mainataan sitä tälleen läpi. Se on jotain muuta. Ja se on läpi. Onko se kultaa? Rautaa. Rautaa. Joo. Kuka sille... Mitähän tuolla? Pitäisikö tonne tehdä vähän... Niinkö sä hajotat siitä kaiken alta? Semmosta. Joo, ihan. Jees. Tota, ei. Sun pitää mennä varmaan sinne kiven sisään. Jotain muuta niin onnistu. Pitää, niin pitää. Tää on ihan nätti tää uus valaistussysteemi. Mm. Tää nyt ainakaan huonontunut on. Sä sait sieltä kaikkea kivaa. En mä kahtunut noit. Mut tossa on hopet. Niin, sitä mä meinasin. Siinä on lisää hopet. Wow! No oisitko jaksanut kaivaa, jos on pommi? Olisin. Niin, no hopeita nyt ehkä jaksaa vielä. Pitäis tulla veen pohjassa hämöttä. Mua on kyllä vähän kiinnostunut semmonen hukkumaton. Lähe hukkumaan sinne. Have fun! Ah, metuus. Hitto, että on syvää, mutta tuokin vesillä täkkä. Tää muistaakseni vähän pitempään kestää tällä veen alla muutenkin. Mutta tuo on vähän liian syvä mun maku. Mitä eikö mahu? Ei. Tee tilaa. Sitähän mä tässä kun mä katsoin, että wooden bean, planked wall. Tuo whoopee cushioni ei kyllä ollut heittämässä pois. Ah, mäpäs käyn heittämässä näitä tonne veteen. Ja siinä on muuten kekkikin, jos haluat. Mutta tuota... Sä en mä tiedä, minkä takia mä tein tälle pommille tilaa, kun mä heitän sen sulle kuitenkin vaan. Ja sit vaan voinut tulla poimimaan. Planked wall. Minkä takia sitä noin paljon. Mutta... Eri värisiä pressurepleittejä, jotka ei tietenkään mene päällekkäin. Silttiä. Platformia, en tarvi kolmea. No joo. Ai niin, ja edelleen tuossa inventaariossa on tuo roskakori, johon ne voi laittaa ihan paja hävittää. Ah. Itse asiassa.
Kiveä ainakin on kohta. En kyllä yhtään oo kahtonut noita ansoja. Siinä ei näytä olevan, mutta tota... Yleensä vain juossu. No sen takia meidän viimeksi kuolinkin sen miljoona kertaa, niin... Mitäs tuolla hämöttää tuolle? Onko se blinkruutti jossakin luolassa? Taitaa olla. Onko tässä alapuolella? Älä mene siihen hirveen lähelle. No, no siellä on siellä ainakin joku luosortin luola alla. Sitäpä meidän tässä vähän kahtelinkin. Tähänhän voisi laittaa plattaakin, jos... Jos mennään takaisin, niin laitetaan sitten. Hah. Kultaa. Ja hopeet. Ja rautaa. Ja... vihreät. Emeraldia. Ja iso luola tuolla jossakin. Hohkaako siellä sienet vai mikä tuolla hohkaa? No. God damn it. Wow. On. Siellä on sieniä ja siellä on ihan varmasti ansoja. Aina ollut sienten luona ansoja. Ja siinä on muuten raudan tapasta. Katossakin on raudan tapasta ja silttiä päällä ja siltti sortuu kyllä. Blinkruutti. Onks tää kenties vähän... syvä? Tää on muuten pikkasen syvä! Älä missään tapauksessa hyppää. Vaikka se kuulostaa hyvältä idealta, niin se ei oo. Itse asiassa se ei kuulosta hirveen hyvältä idealta. Ja jos yhtään helpottaa, niin siellä on laavaa alla. Että hyvä. Täällä on ainakin sydän. Ja vettä. Joo, sori, kautten. Ja sit se haittaa siihen, tuli obsidiania muodostui vain. Mä voin tiputtaa lisääkin vettä, jos... Mä ajattelin... Ai perhana, siinähän semmonen oli taas ansa. Tuu. Mä tein sulle vähän tikapuita tänne. Viittis vähän tähän niinku... Eikö? En. Okei. Okay. En viittis. On ihan hyvä. Pitäisköhän munkin pitää pressureplettiä? Onkohan tuolla useampia ansoja kuin nuo? No, tossa on toi yksi. Ihan. Squish. Pitäisköhän kun se on tossa noin lähellä? Oh well. No niin, tuu tänne sanomaan. Bring it on! Tää on kivaa sienestystä. Tuolla on yksi ansa. Ei nää muita. No vähän sen laavaa. Älä kävele siihen. No enpä tiiä. Tossa ois kato tommonen, haluatko luuttia? Mä voisin luuttia sinne. Lems. Tän sä varmaan haluat vielä enemmän. Itse asiassa joo. Päm päm päm. Ah, vähän rahaa. Night Owl. No, hyvä on saatton. Ooh. Ja tykkäisitkö tommosista?
Tai itse asiassa mä voisin ottaa yhden Night Owlin kanssa. Mä voisin syödä sen saman tien jo. Missä mulla on semmosia kaksi. No nyt on kaksi lisää. Ota sieltä arkusta molemmat. No wowii. Nää suosittelen syömään ne vaan pois. On niin ihmeellistä ja amazingia. En kyllä kahtunut, onko täällä ansoja, mutta kyllähän ne ampuu. Ja ilmaisevat sen. On muuten iso sienestyspaikka. Entä jos sekoitetaan vähän siniseen vihreät? Ei tuu oikein minkään väristä. Snap, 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 snap. Ei sitä pois. Siinä on taas semmonen... siellä olisi muuten kultaa ihan jonnin verran. Siellä on pääkallo. Missäs tuon... leitti on? Tossa naaman ees. Joo. Ei siinä. Jos mä hyppään nopeasti, se osuu siuhu. niin, se on tommonen. Okei. Okay. fun. Mut joo, näköjään jos hyppää nopeasti, sitä voi väistää ja sillä voi trollata kavereita. Eiks oo kiva? Not really, no. I am not impressed. Just mildly annoyed. Silveri, kopri. Miten me pääsi tähän huukilla? Tähän ei oo mahdollista päästä kävelemällä. Ai. Oho. Mihin se on menossa? Ai, perkele. Noniin. Ai perhana, mulle tuli darkness. On pimmeet. It's dark. Mä enäälin vaan sitä, mitä nyt olitkaan tekemissä. I can deal with these punks. Tää on niin iso luola, että tänne taas spämmii tätä porukkaa. Sen kanssa. Ei täällä nääkään edes mitään. Juu, ei. No niin. Se on rautaa tossa vieressä. On sulla oikealla puolella ainakin. Niin ja siinä kanssa. Mitäköhän mä tolle laavalle keksin? En tiedä, kun nykyisin ei voi mennä edes silleen niinku, et rakentais läpi ja tekis tunnelisia. Se ei toimi enää. Niin, me huomattiin silloin viimeksi. Niin. Tässä on tämmönen luonnon muovaama reitti. Voit tulla sitä pitkin. Oho! Täällä on joku tähti potioni. Joo, mutta täällä syvemmällä on porukkaa, mutta on täällä kyllä tätä rojuakin.